ruokaa ja kamoja lataamassa ja jutut kuivumassa. Kohta siellä tulee taas vettä, mutta kannatti tulla tänne ajoissa. Tää on ihan täyteen ammuttu nyt tänne hyvä pöytä. Varaattanne. Löysin sen tänne toimivan pistokkeen. Nuo ei toiminut. Syö. No niin, tähän päästiin. 30 kilsaa, 31-32 kilsaa ruoka, niin alkoi sataamaan. Olisiko takki päällä tossa? Kyllä vähän täällä. Tätä kännykkää pysty käyttämään tämmöisellä satteella ollenkaan. Niin sade ei oo fiiliksiä kuvattua kyllä. Eihän ne mitenkään hyvät oo. Ihan mä aina sanon, niin hyvin vahvasti en tykkää sateesta. Vasta tulikaan ei haittaa niin paljon. Toisaalta nyt kun sataa, niin on kiva, että on sentään pääosin myöntyy. Ja nyt ei saa ihan mahdottomasti. Pistin kuitenkin vielä. Kannattaa tajuta silloin vaalassa laittaa. Niin jos vaikka olisi nyt kuivat kengät, ei muuten oo. On aika karmean näköiset jalkapohjat eilen illalla, eli tänään aamulla joskus 2:30 aikaa laavulla pääsin ja otin kengät ja sukat pois. Ja niin siitä kuivu yöaikana saa taas pistettyä se jalat sitten takaisin värkkiin kengät. Ja niin siellä laavulla vähintään tuli. Siellä on ollut puita. Oli niin lyhyt se stoppi siinä, että en puhuta tekemään. En kattonut tarkkaa kelloaikaa, mutta mulla on niinku fiilis, että en mä siinä yhteensä yli 3,5 tuntia ollut paikalla. Jos siitä 2,5 tuntia sai unta, niin se on kai kohtuu hyvä. Se oli ihan kohtuu tehokas. Laavulla on paljon paremmin tilaa siellä edellisen yön, mikäli taukohuone olikaan. Sitä on vaan pelkät penkit ja sitten vielä mennyt nähdä nyt. Onneksi on kuitenkin minkä saa tuohon kanssa kiinni. No, nyt on tultu 53 kilsaa Rovaniemeltä Kuppasta. Ja mietin tuossa välillä, että niin se on taas näläkä. Tää on tultu 53 kilsaa. Ja ei pitäisi olla niinku millään tavalla uutta, että voi olla näläkä. Tuossa pitäisi olla nyt jopa 28 tai 38 kilsan päässä. Lohiniva. Sekä kauppa, mikä on 6 asti auki, 3,5 tuntia aikaa. Ja vielä joku kahvila, joka on 5 asti auki, eli 2,5 tuntia aikaa. Molempiin pitäisi ehtiä. Mä vähän pelkään, että tuosta sadeen rintamasta kaikista pahin on vielä vasta tulossa. Viimeksi kun mä sitä katsoin, niin se näytti siltä, että se on semmonen... Jos mä olisin paikallaan, niin menisi 3,5 tuntia, että se menee ohi. Kun mä liivon samaan suuntaan, niin se varmaan ainakin 1 tunti ylimäärässä siihen. Pitää katsoa siinä taukopaikalla sitten. Miltä se näyttää, kannattaa siinä ootella. Kyllä välin täällä käsketään varomaan poroja. Onks märkää? On! Ja onks kivaa? On! Hyvää päivää. Syyskuu lämpimistä kuukausista vähäsateisiksi. Juuri näin. Oikein mukavaa. On pakko liikahtaa tästä, ettei äsken horkka, kun just pien pikku tauon tässä, mutta niin... Läpystä paita. Just näin. Tuohon kätteen. No. Sinne kanssa. Yes. Ei oo pystynyt kuvaamaan ollenkaan, mutta niin lohini vaan mikäli talouskauppa tai kyläkauppa pelasti taas vähän sen. Jatketaan tästä matkaa sitten. Päästetään se kauppa palvelemaan heitä. Jep, morjens. Dog Speed. 224 tälle päivälle kello 18.27. Vettä tulee. Sitä piisaa. Mitä näitä on klassikoita?
että syyskuu on lämpimistä kesäkuukausit ja vähän sateisi. Näkki Mattia ja Steffeä tuossa just kun mä lähdin tosta oikeastaan Rovaniemen jälkeen ainoalta mahdolliselta taukopaikalta. Tulivat just siihen. Joo, mä bukkasin tosiaan hotellin tuolta Leviltä. Sinne on ehkä joku... Mitäs sinne on? Reilu 30. Kovasti arponut nyt tässä sitä, että niinku... Pitäisikö mun yrittää lähteä ennen aamupallaa jatkamaan. Ja sitten siitä Kalmakaltiolle ja kohti Pokkaa. No, sitten mä tekin semmosenkin peliliikuntansa tauolla, että kun tauolla sai tosiaan niin kännykkää jopa käytettyä, kun saa kuivattua sen näytön. Se pystyi käyttämään. Soitin ja tiedustelin sieltä Tievan baarista, mikä on Pokaassa siis. Että onko siellä mitään majoitusta jäljellä, niin tähän löytyi mökki, niin otin sen sitten. En täksi yöksi, vaan siis seuraavaksi jo. Mä en ole varmaan koskaan ennen varannut majoitusta kesken ruskan noin ajoissa. Niin kuin ei tälle yöllä, vaan seuraavalla. Tai niillä on pikkumökkiä oli enää yksi jäljellä ja sitten oli yksi isompi mökki, missä on sauna. Mutta mä ajattelin tuplat, niin ei oikein. Katsoin nyt sitten, että ne, kun aamupala alkaa vasta 7, ja mä en muista aukeako Levin kauppa 7 vai 8, että jos lähteekin vasta vaikka 8, saman tien kauppaa, ostaa sieltä tarpeeksi evästä, että pääsisi sitten sinne Tievan baarille asti, mutta se menee aika myöhään sinne saapumisesta mahdollisesti. Sitten mennään. Saa nähdä minkälainen sää huomenna. Saavutaan Leville. 252 kilsaa. Vettä tulee edelleen, kuin pientä aisaa. Tää on kyllä niinku tää etenkin Kittilän ja välinen pätkä, niin yksi mun inhokki. Aina kun mä oon tästä mennyt, niin hirveä liikenne, hirveä meteli ja viimeksi ei tainnut sattaa, mutta väsyytti. Ja just vielä ruuhka-aika, 4 aika. Nyt tuntuu kyllä, että on liikennettä ihan yhtä paljon. Ei just nyt, koska mä valitsin tämmösen hetken kuvaukseen. En tiedä kuuluuko tää yhtään mihinkään, mutta nyt niin kauppaa, ruokaa, hotelli, sauna. Tää saa varmasti niinku tämän päivän videosta niin alun kuivat pätkät aivan liikaa huomiota tai niin painoarvoa suhteessa siihen. Paljonko niinku nämä on vaikuttanut tunteisiin ja muihin. Tai niinku joo, ei kuule kuitenkaan mitään. Joo. Tänne näin ja sauna päälle ja kuivaa kaikki. Päästiin Kalmakaltion tielle. Tää olisi niin joku... Mitä kilsaa, en muista.